Tällä hetkellä me seisotaan tämmöisen mikähän tämä pömpeli on? Mä sanoin ensin, että onko tämä joku tämmöinen hevosten suihku, mutta ilmeisesti siinä on tommosia punaisia lamppuja. Tämä on ilmeisesti jotakin muuta kuin suihku, vai mitä sanoo Marjo Konttinen? Joo, tämä on hevosten IR Solarium. Eli hevosta voi kuivatella tässä, lämmittää, tehdä lihashuoltoa. Ja nämä meidän hevoset kyllä tykkää tästä. Mä en ole ennen muuta hevosten solariumista kuullutkaan. Ruskettaako tämä? Ei rusketa, ei. Sitä moni kysyy. Tuossa on sitten tuommoinen ovi. Me voitaisiin siirtyä vähän eteenpäin. Eli me ollaan tämmöisessä aktiivipihaa tuossa. Mulla mennään koko ajan, tiettäkö, tulla suusta pyhättö. Niin täytyy nyt yrittää pitää mielessä, että tämä ei varmaan ole pyhättö, vai onko tämä tavallaan jokinlainen hevosten pyhättö? Hevosille varmaan. Hevosille varmaan on. Eli tarkoituksena tämmöisellä aktiivipihatolla on, että nämä hevoset, ketä täällä asuu, niin sais elää mahdollisimman lajinmukaista elämää. Kyllä, eli kulkea laumassa, solmia omia kaveruussuhteita ja viettää omaa vapaa-aikaa. Ne saa liikkua edestakas makuuhallin ja jalottelualueiden välillä niin paljon kuin ne haluaa, että me ei millään tavalla rajoiteta niiden liikkumista. No äsken oltiin tuossa huoltotilassa, täällä on hevosilla oma huoltotila, jonne ne eivät itse pääse, mutta nyt ollaan tässä, tämä oli se makuuhalli, tämä on aika iso tämmöinen halli ja täällä onko tuo olkea, heinää, mitä täällä lattioilla on? Joo, eli meillä on tässä niin kumirouhen matot, sitten tuolla reunoilla meillä kiertää lattialämmitys ja sitten meillä on olkea tässä, että hevoset nukkuu tuolla oljissa. Ne saa valita, milloin ne tulee nukkumaan. Ne saa valita ja ne myöskin saa itse levittää noin olkessa. Eli me tuodaan tänne aina paali ja ne itse levittää se sitten mielensä mukaan tänne lattialle. Kävellään vähän eteenpäin. Mennään tästä olkien päältä. Tuossa on tuommoinen 5-vuotias Onni-poikakin mukana. Onni kulkee tuolla eellä ja kovasti äsken tuossa minulle esittelikin jo paikkoja ja varoitti kovasti, että tuossa oli kakkaa, että älä vaan siihen astu, niin nyt minä tiedän kyllä väistää ne. Nyt tultiin pihan puolelle. Tässä oli tämmöiset vähän isomman luokan hyttysverhot, minkä läpi tultiin. Onnilla oli jotain asiaa. Mä olen 5 vuotta. Sä oot 5 vuotta? Nonni. Niillä on 6 vuotta. Kyllä Onni jo viilettää täällä aitauksessa. Nyt me tultiin tänne pihan puolelle. Tässä on tää taloisäntä Ilkka Westeri, niin mistä te saitte tämmöisen idean tämmöiseen aktiivipihattoon nimenomaan hevosille? No täällä Keski-Suomessa niin ei ainakaan ollut tämmöisiä pihattoja, ei aktiivipihattoja eikä tälleen niin kuin näin perusteellisesti rakennettuja pihattoja, niin ajateltiin, että siinä voisi olla semmoinen sauma kuitenkin ja lähdettiin siitä sitten kehittelemään tätä ajatusta ja tässä nyt ollaan. Että. Mikä tästä tekee nimenomaan aktiivipihaton? Kaikkihan nykyään on niin aktiivista ihmisillä ja ilmeisesti eläimilläkin. Niin miksi tämä on aktiivipihatto? No tässä niin hevoset liikutetaan ruuan kanssa, että meillä on tämmöinen hevosenkengän muotoinen tämä jalottelutarha ja täällä on sijoiteltu nämä ruokintapaikat eri puolille. Ja hevoset kulkee sitten päivän mittaan niin edes takas näitä heinäkatokselta juomapisteelle ja sitten tuo rehuautomaatille ja makuuhallille. Ja näin ne liikkuu päivässä niin varmaan lähemmäs 10 kilometriä pelkästään näin ruokinta-aktiivisuuden perusteella sitten. No mistä se sitten tietää, että mitä ne hevoset täällä tekee? Että onko tässä jonkinlainen vahtimissysteemi vai onko ne ihan oma onnensa nojassa täällä nuo elukat? No porukassahan ne tässä kulkee ja me sitten valvontakamerasta seurataan ja sitten tässä työskennellessä tietysti seurataan sitä touhua ja katsotaan, että mikä se aina on se homman meininki täällä. Eli tuolla on monitorit, mistä sitten voidaan seurata, että mitä kukin hevonen milloinkin tekee. Ihana aurinko muuten paistaa. Aika lämpimät olot on hevosilla, niin miten nämä helteet? Niin onko ne viihtynyt täällä ulkona vai onko mennyt tuonne sisälle viileeseen? Joo, pahimmilla helteillä ne menee sisälle. Ne vilvottelee siellä. Ja sitten taas kun tulee viileät kelit, niin viihtyy enemmän ulkona. Nyt ainakin aurinko paistaa siihen malliin, että tuolla ne hevoset nyt on muutama 100 metrin päässä, ne on tuolla aitauksen toisessa päässä ja mä nyt en ehkä lähde sinne tässä rämpimään, mutta Onni kuule, voisitko sä nyt esitellä meille sitä rehuautomaattia, kun äsken puhuttiin. Missä se on? Mennäänpä katsomaan. Mustat lätkät. Mikä se on? Mustat lätkät on tuolla, niin se on se rehuautomaatti. No mennään katsomaan, että minkälainen se on. Me kävellään nyt siis samaa reittiä kuin mitä hevoset kävelee.
Eli hevonen sitten, kun sillä pikkusen nälkä tuolla mahassa kurnii, niin se ymmärtää tänne kävellä. Tässä on tämmöinen kapea, mikähän tää nyt on? Joo, eli tässä on käytävä. Ja hevonen menee sisään. Tuolla on ylhäällä tommonen tunnistin, joka tunnistaa, että siellä on joku sisällä. Nämä mustat kumiovet tässä sulkeutuu. Ja sitten sen jälkeen nuo punaiset paneelit tuolla edessä tunnistaa siitä transponderista hevosen, että kuka on kyseessä, koska se on käynyt syömässä, ja jakaa hevoselle ruoan. Jos se on syönyt, niin se ohjaa suoraan ulos, ja jos se ei ole syönyt, niin tuolta tulee tuommoinen metallinen kuppi tuolta koneesta, ja se antaa ruuat. Eli tämä vähän säännöstelee. Onni menikö jo? Ai siellähän sä olitkin. No mites Onni, ootko sä seurannut, että mitenkä usein ne hevoset täällä käy tuolla rehuautomaatilla? No täällä käy aika usein niitä, kun aika harvoinkin niitä tässä käy. Niin, jokainen vähän omaan tahtiinsa. Kyllä. Kyllä. Tässä on muuten myös semmoinen hevosen omistaja, joka on oman hevosensa tänne tilalle tuonut. Niin sun hevonen oli aikaisemmin tuommoisessa perinteisessä karsinatallissa, niin ootko sä huomannut nyt sun hepassa jotakin eroa tai muutosta, kun se on saanut täällä noin puoli vuotta olla täällä aktiivipihatossa? Joo, se on silloin maaliskuussa tullut tänne ja siitä alkuun oli vähän semmoinen väsähtänyt ja oli semmoinen tosi aktiivinen ja vähän raisuhevonen, mutta nyt se on rauhoittunut tosi paljon tässä. Ootko sä Tuuli Halme tyytyväinen, että sä toit sun hevosen tänne elämään? On ja tuntuu, että hevonenkin on. No mistä sen tietää, että se hevonen on tyytyväinen ja onnellinen? Se on rauhallisempi ja se tykkää viettää tuolla kavereiden kanssa aikaa. Nyt siellä muuten hurahti joku käyntiin, joko siellä kohta rehut alkaa taas valumaan vai mitäs siellä tapahtuu? Joo, se on tuo meidän kone tuolla, eli se pitää ton koko ajan valmiustilassa. No täällä hurina kuuluu ja hevosia ei näy, mutta mä jään tänne nyt kahtelemaan, että jos tänne joku tulisi syömään, niin nähtäisi sekin ihme.